Pää, etä säikähtänyt. Hehe. Tervetuloa joulun jälkeiseen aikaan. Kauhupelit on aina ollut lähellä mun sydäntä. Mä en ole ikinä oikein välittänyt niitä pelata sattuneesta syystä. Traumat on aiheuttanut joskus joku, en tiedä mikä, mutta joku on aiheuttanut ne ja mä haluan nyt päästä niistä yli ja pelata näitä pelejä. Tää on Crimson Snow, eli tässä hullu ex-tyttöystävä haluaa ilmeisesti tämän pelin päähenkilön nyt omakseen ja keinolla millä hyvänsä. Tätä pelataan aika paljon nyt tuolla YouTuben puolella, mutta on välttynyt tältä. On välttynyt, en ole katsonut mielenkiinnosta huolimatta ja nyt pitää sitten kerätä kaikki rohkeus ja lähteä pelaamaan. Siis nämä on näitä tämmöisiä pienen budjetin 1-2 ihmisen tekemiä pelejä ja innolla odotan, mitä tästä kehkeytyy. Mutta ihan ensin haluan kyllä nyt kiittää kaikkia teitä mahtavia tyyppejä, jotka olette katsonut mun videoita ja varsinkin nyt tätä Choo Choo Charlesia. Se on ollut nyt todellinen menestys. Kiitos kaikille tilaajille, uusille, vanhoille. Uusia on tullut taas mukavasti. Todella kiva juttu. Alkaa pikkuhiljaa tää homma vähän niin kuin toimii ja meikäläistä aletaan löytämään ja se on mahtava asia. Kiitos kuuluu teille kaikille. Pikemmittä puheitta, Crimson Snow, hullu, ilmeisesti psykopaattinen ex-tyttöystävä, jouluna, ajai. Tervetuloa mukaan. Puhelin soi. Merry Christmas. Onks kaikilla tommonen kirja? Hi handsome, ihanaa. Moi sulle, kiva kun soitit. Hi Joyce, I've finished a lot of paperwork and watched a lot of TV shows. You know me Joyce, I lived every day to the fullest. Oh yeah. So you have watched The Office again, but this time with a regular Coke instead of a diet. Ooh, you're such a risk taker, Mark. I like that in a man. Oh yeah, I am a risk taker. Just like you asked. Let me send you one right now. What do you want to see? My photo in the mountains or from the pool? I forgot to say that hotel had a luxurious swimming pool. No eiköhän me katsota sitten se swimming pool kuva, sitähän te haluatte. Yeah, you sure. Little freaks. You just want to see the pool, right? And seeing me in a swimsuit has absolutely nothing to do with it. Nothing. Absolutely nothing. Yes. I think this picture is very much better than the mountain one. I don't like meeting new people, but I'm worried about you, Mark. I'm pretty much the only person you talk to. It's Christmas Eve and no one's even congratulated you yet. Yeah. Älä ole niin varma. Sain juuri kirjeen. That's so cool. Open it up and tell me what's inside. It's near the entrance, right? Let's go. I am a vampire. I wonder what's inside the envelope. Hetkinen siis, mitä hittoa? Mähän menin ihan väärästä ovesta. Siis kyllähän mä nyt oman kotini tunnen. Eikö tässä pysty juoksemaan? Ei varmaan vielä. Mitäs täällä on? Olen lukinut oman oveni. En tiedä, mitä siellä on. En halua päästää itseäni mihinkään. Onpas tämä miellyttävä pikku asunto. Mä tossa. Okei. Okay. Hienoa. Honey, I miss you so much. You lost the letter, haven't you? I would laugh at you if I didn't lose my phone around 4 times a day. You need to look near the front door. It must be there. It's a pity that everything ended so badly. I'm ready to give us another chance. Yes, maybe I did some stupid things before, but I won't do them again. It's pinky promise. Let's meet and discuss everything, okay? How did she get my new address? Okei, okay, siis joo, eli no niin. Eli siis tää ei olekaan nyt sitten. It's well? Who's from? What did they write? It's some papers from the tax office. Ei mene läpi. Se sanoi, että siellä on joku kortti. Valehtele. It's a postcard from my parents. They are wishing me Merry Christmas. Joo, se on hyvä. That's so nice. I thought you stopped communicating with them. So good that I was wrong. By the way, about communication. You lied. Joyce is happy for you. Go up to your bedroom window. Se oikeesti tätä ei juokse, niin tätä on kyllä todella turhauttavaa. Siis todella. Well, hello, you are over there.
I see how my girlfriend is messing around with lights at her home. You've arrived. Why didn't you call? I could pick you up from the airport. You arrived! Isn't it obvious? I wanted to surprise my boyfriend for Christmas. Luckily, the plane landed before the storm. Ovi tulee, ovi, ikkuna. Now, on to the second part of my surprise. But first, show me your festive mood. Ehkä mä vaan tuun käymään. Hold on a second. No, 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 Mr. Grinch. Show me your Christmas spirit first. You had sparklers in your closet, didn't you? Light them up in front of this window. No hyvä on sitten. Oh, I have a sparkles in my drawers. I'm sorry I didn't come to your home right away, but I had to prepare something. You'll oh, handheld flore. If you find the sparklers, light one of them up by the bedroom window so I can see. Taas nyt kaikki. Mistä saattaa olla hyötyä? Noita mä en pysty aukomaan, selvä. Tää on jotenkin todella... There it is! Now I can feel the Christmas spirit! Alright, here's the second part of the surprise. Tän mä olin sanomassa, en muista yhtä. Today, we'll try it out. Oh, yeah. I also got some fireworks. So, oh, Joyce. And come over. Joyce tietää, mistä minä pidän. By the way, I brought you a present. Did you get me something too? I need to pick it up from under the tree. A present for you, sorry. I didn't think we'd celebrating together. En mä tiedä, onko mulla mitään lahjaa. Come on, don't pretend that you haven't planned something. I know that you were preparing for the holidays even before my trip. It's probably already under the tree, so take your secret gift and come over. The longer you wait, the greater the chance that I'll drink all your wine by myself. Hirvittävä lumimyrsky. Hirvittävä lumimyrsky. It's under the tree, isn't it? Hei, sulje se ikkuna. Miksei tää voi olla semmonen rauhallinen? Mark, I won't be upset if you didn't buy one. Engagement ring. If you found the gift, come see me already. Oh yeah, yeah, I will come. Mä haluan ensin katsoa, mitä täällä on. Pääsemme tänne. On tämmönen musta levy tossa. Mä sulkee ovi. Joo, tämä on hyvä idea. Hetkinen. Ai huh. Did you leave the house? It's easy to get lost in this way. Pääsenkö mä takaisin? Kävelen ihan suoraan nyt tonne. Kävelen tänne ihan suoraan. Hetkinen. Missä aita? Ah, tossa. No niin, hyvä. It's a very good, very nice. Very good, very... Perhana. Miks on ovi auki? Milk and cookies! Who the fuck eats milk and cookies, you fucking idiots? Mä menen heti tänne tutkiin kaikki luukut ja luolat ja kaikki. Luukut ja luolat. Ei täällä luolia varmaan ole, mutta jotain on. Pim pim pam pam. Pa da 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 da. Nah, don't play with me, Joyce. Olikohan se Joyce? The fuck?
Did you sink into the snow? Hurry up, I'm getting tired of waiting. But I am already into your house. What does inside your house mean? I'm standing at the door. What does inside your house mean? Santa, no, that like I am inside your house. Get out of there before you get... Oh yeah. The darkness. I love the darkness. Aha. Okay. Pääsen siis, Tämä hiljaisuus on todella kuumottavaa. Kling. Kling kling. Kuka siellä? Minä täällä. Ei pääse siitä. Laitetaan yksi tällainen. Joo, tää valaisee kivasti. Joo. Tää valaisee kivasti. Okei. Okay. What the fuck? Oh, what the fuck? Tää ei voi juosta. Tää on ihan hirveä. Tää ei voi juosta. Mitä ihmettä? Oh, fuck. Are you coming here? Or... Tosimies menee aina piiloon pöydän alle. Siis pukaatko sä nyt siinä? What the shit fuck? Oh no. Oh fuck. No ei käy. No way. No way, Jose! Pakkoko sinne on sitten mennä? Mitä ihmettä? Okei. Okay. Hello there. Are you doing something bad? Oh fuck. Are you over here? No, you are not. What the fuck? Mitä tässä pitää tehdä? On ei pääse, siinä on kettinki. Ketting. There is a ketting. There is a ketting. Pistetään ovi kiinni. Mitäs täällä on? Mien aika rohkeasti näihin huoneisiin. Hyvä. Kilisee joku helvetin kulkuset. What the fucking shit. This isn't Joyce handwriting. Someone was waiting for me here. Everything will happen today. It will be our perfect holiday. He's coming soon, so I need to get ready. Dress, Christmas tree, Christmas decorations, fireworks, the ring. He cannot leave. He's already here. You are a fucking psycho. Honey, fucking... are you there? I think you are no choice. I don't have a choice. No choice. Ei pelota yhtään, se ei yhtään. Tuleeko sä tänne? Tuleeko sä tänne? Mulla autossa se rytkäytti sen oven auki. Etkö se oikeesti mua nää? Etkö se oikeesti nää? Go away. Go away. Oh fuck. Fucking shit. Okay. Please don't. Please don't. Is the danger over? Onko vaara ohi? What you doing?
Moikku, mä menen tänne. Moi keroinen. Saatana taas noita ovia. Rele. Tulis mä täältä. Tulin. Ei mun pitää mennä tänne. Hei, flaretikku. No vittu, se ei kauaa kestänyt, se flaretikku. Jesus Christ. Oh, Jesus Christ. And we have a jump scare coming over. We have a jump scare coming over. Risit. Ei vittu, tää on hirvittävää. Mä en kestä tätä. What the fuck? What the fuck? Oh no! Oh shit! Mitä se tekee? Joyce, please help me, Joyce. Mark, stop scaring me. Please help me. I know that you're here. I found the Christmas tree that you knocked over. And why did you take off its decorations? Do you even know how long it took me to decorate it? Mä olet tehnyt mitään. It wasn't me, Joyce. Listen, I've been locked up in here. Joyce, there's some creepy shit going on in here. Joyce, it wasn't me. Listen. What do you mean it wasn't you? Then who was walking around my house? Mark, seriously, don't scare me like that. What's going on? You won't believe me, Joyce. I think I'm hallucinating. The corridor just got bigger and I don't understand. No, ei sen nyt usko mitään tuommoista, että hallin yhtäkkiä tämä käytävä vaan kasvoi. You won't believe me, Joyce. I think I'm hallucinating. Mark, do you need help? I am panicking and I am hallucinating and I am fucking nerve wreck. Ja yritän puhua suomea. Sä kerroit Joycelle hallusinaatiosta, nyt hän on huolissaan. Tonne voi mennä takaisin enää, en halua mennä. Mennään tänne. Apua. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Hirvittävää. Kammottavaa, hirvittävää. Okei. Okay. Aivan. Siinä oli semmosia lumihiutalle palloja. Okei, no ne pitää nyt hankkia. My lovely ex-girlfriend. Ihana. Ihana tota. Talonomistaja. Ihana talonomistaja, onko täällä mitään? Tuossa on flaretikku. Avaan nämä kaikki, haluan nähdä. Onko siellä? Ei ole. La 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 and a happy new year. Ah, va, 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 va. Ei kun tossa. It could fit in one of the notches of the strange door. I need to find the find three shut globes. Very good, very nice. Oh fuck, oh, oh. Please don't find me. Please don't find me. Ihan varmaan tulee, siis ihan sata varmana tulee tän. Mä otin sen palleroisa. Oi, oi, oi. Sweetie, where are you? Hello, sweetie, I'm here. Mä olen täällä. Mä olen täällä, kultsipuppeli. Mä kurkkaan just tän pöydän alle sitten, niin. Mä oon täällä. Let's celebrate together. Joo, joo, ihan sata varmasti. Ihan sata varmasti tuota juhlitaan yhdessä. Voit olla siitä aivan varma. Voit olla siitä sata varma. Okei, sä menit tonne. Mä menen tänne. Mä menen tänne. Moikkuli, moi. Pistetään tuohon yksi. Hyvä. Mitä sä tuut tänne? Okei, sä menet nyt sinne. Mä voisin mennä tänne huoneeseen vielä takaisin hetkeksi. Joo, se tulee. Toppaako se tohon aina vai käveleekö se siitä eteenpäin? Pysähdytkö sinä siihen vai? Voi perhanan perhana, se kyllä pitäisi nyt nähdä, että mihin se menee. Nyt mennään katsomaan.
mihin se menee? Se menee tonne. Hyvä, se meni sinne, niin mä voin mennä tänne. Moikkuli, moi. Mä menen tänne vain. Siis tää on ihan todella super ahdistavaa, kun tää ei juokse tää ukkeli. Se, niin kuin, tämä auttaisi ihan helvetisti, jos tämä juoksisi. Ja nyt mä tiedän yhtään, että meneekö se nyt mihin suuntaan, kun mä tulin tänne. Hei. Hei, täällä oli uusi tämmönen äkkiä piilo. Mene sinne alle, örkölö. No tästäkö se nyt ei mua sitten näe? Mä oon puoliksi ulkona täältä. Apua. Hirvittävää. Apua. Mikä tilanne? Onneksi tämä peli on rakennettu niin, että tässä kuitenkin niin kuin, vähän niin kuin ohjautuu väkisin oikeaan paikkaan. Ei. Oh hell fucking no shit fuck. Oh. Nytkö se tosta löntystää ohi? Vai kiertääkö se nyt edelleen sitä samaa rataa? Samaa reittiä? Jon pitää päästä puikkaseen siitä taas niin kuin ohi vai koko köhkö? Oh fuck. No no no. Nyt se näki mut. Ah. Se näki mut, saatana. Eikö? Eikö todella? Mitä? Ei nähny. Vittu, mikä tuuri. Vittu, mikä tuurimaukku. Oi, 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 oi. Uskallanko mä käyttää näitä? Näkeekö se nämä? Eikö täällä ole yhtäkään niitä? On. Siinä on yksi flare. Kiitos, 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 kiitos. What the fuck? Oh! Honey, don't make me hurt you. Oh no, that's not nothing to worry about. There is nothing to worry about, I think. There is nothing to worry about, it's behind me. Eikö okay, se ole mun takana nyt ihan just? Onhan se nyt siinä. Klik. Mulla ei ollut niitä enempää. Saanko mä ne muuten pois? En. What is happening right now? We can decorate the tree. Of course not. Joo, joo. Ei voida. Ei todellakaan voida. Noita muuten noita ruutuja ei enää juuri näe. Hetkinen. Missä se nyt on? No me voidaan. Me voidaan dekoreittaa kuusi. Or you can go and sä voit mennä ja miten olisi, jos vaikka palaisit helvetin tulessa? Olisiko se hyvä diili? Huh? Fuck! Oh shit, fucking shit, fuck! Okei, siis toi sydämen syke siis kertoo, koska se on lähellä, hyvä. Kukkuu, kuka siellä on? Kuka siellä on? Miten se nyt veivaa tossa? Ai käykö se vaan tossa nurkalla ihan? Käy. Men tänne. Voisinko päästä ohi? Voisinko päästä tosta ohi? Kyllä epäilen vahvasti. Mun siis täytyy kävellä sen perässä. This is fucking funny. Sori hei, mä en halua sua häiritä silleen.
mitenkään. That was very nice, very good. Tuja lukossa. Törkönen. Tänne. Ottaako jo lastakin? Ei ottanut. Ei ottanut. Okei, kiitos. Kiitti tosta. Kiitti siitä sulle, Namis Kukkelson. Siinä on yksi lare. Mulla on niitä kuusi. Kuuluu tommonen. Kohta se tulee sieltä ovet paukkuen sisään. Aika nopeasti oppii tämän pelimekaniikan kyllä. Please don't see me, darling. Please don't. Stop running away. Tai sitten en. Tai sitten en. Me voitaisiin odotella tässä sen aikaa. Why että, are you hiding? I really don't know. I really don't know. We are made for each other. Oh yes, we are. We must be together. Tai sitten ei! Eipä siinä auta muuta kuin... Fuck! Nyt se näki mut. Fuck! Oh no! Okei, nyt kun mä kuolin, niin mä jouduin nyt hakemaan ne kaksi lumipalloa uudestaan. Where are you? Ja siinä menee hetki, niin voitaisiin tehdä vaikka sillain, että jatketaan seuraavassa jaksossa tää läpi. Tehdään tästä tämmönen kaksosainen peli. Hyvä. Joo. Kiitti sulle, kun katsoit. Ja juhlitaan sitten yhdessä se viimeisessä jaksossa tämä loppuun. Moi.